Hyvää iltaa, nyt on huominen, minä olen Ave. Tämä peli on Hades ja me jatketaan miekalla. Suorakaan. Illusion. Yritetään saada täältä palakkia, mitä me ei ole vielä miekalla saatu. Meiningin täytyy parantua todella paljon, että me päästään sinne asti. Näiden asetten kanssa on vähän epätasapainoa. Selkeästi niin kuin toiset toimii oman pelityyliin paremmin kuin toiset, mutta minä en valita päinvastoin sen lisää tämän peliikkään. Minun pitää opetella käyttää miekkaa samalla kuin minua opetut käyttää vaikka nyrkkeä. Keihästä puhumattakaan minä opetut käyttää kilipeä, joka on varsin helppo käyttää, vaikka minä edes juurikaan torju sille. Eli senkin käytössä minulla on vielä paljon opettelemista. Nyrkit, minähän on aloittelija niille. Ne vaan jotenkin on helpompia mulle, kun mä tykkään syöksyä paljon ja olla tuolla lähellä, mahdollisimman lähellä vastista. Miekkäkin lyhyesti kantavasti mulla menee ehkä osaan hukkaan, mutta vahinkaa sitten saa. Nopeat kombot, ne on niin kuin meidän kova juttu. Sitä mä oikein puhun. Joo, se pysy. Sillä mä voisin osata pelata ehkä, mutta mun pitäisi vaan rauhoittua ja mä otetaan lapsen tekemisiä kautta. Keskitty siihen. Mä luulen, että mä olen siinä valmis antaa edelleenkin niin uuden mahdollisuuden niille pitkäkannamaa aseille molemmille nyt, kunhan ensin tapetaan Hades täällä miekalla tietenkin tällä kertaa. Ei tämä jakso olisi noin pitkä, jos ei niin kävisi vai miten. Tähän metaa tuohon huumoria vai? Special hits twice, no. Tätä meillä on tarjottu ennenkin. Thrust. Damage. Cruel thrust. Using blade, every third attack is thrust. There's a wave that pierces foes. Piercing wave. Nämä on molemmat mielenkiintoisia. Tämä olisi ihan kovaa. Joka kolmas isku olisi kovaa isku, millä on kriitti chanssi vielä lisäksi. Meillä on sen nopeampi hyökkäys. Et sikäli. Joko tämä tai sitten tuo piercing wave. Tämä muuttaa hyvin paljon tätä asetta. Kiinnostaisi just sen takia. Okei. Nähtäväksi jää, kuinka tämän kanssa, tämän päätöksen kanssa eletään. Ja kuinka pitkä mennessä. Jos sanoin siitä, että miekään kannattavasti jää osaa käyttämättä, niin nyt se vasta jää. Mutta tämän valinnan takana oli myös se, osa, se kiinnostus siitä, että täällä on paljon tämmöisiä tiukkoja lähitäistä hiilejä ja kaiken näköisiä leijereitä, niin jos saa yhtä lisää kantamaan tänne alueelle, niin minä otan sen mielellään. Koska me ollaan niin henkitorreissa jo valmiiksi, että ihan sama yrittäisi siirtää sitä taistelua vähän kauemmas tuosta meidän herkästä ihosta, joka on lävistetty jo ihan tarpeeksi tällä reissu. Oho, nyt kiitos mun välillä. Just tommosia kavereita, joista voi vaan ottaa mieluummin vähän etäisyyttä. Mikä se muna on? Onhan se juoksi. Sikäli kun munat juoksi. Kyllä ne polkaisi täällä. Voi. Tällä olisi voinut antaa ka Spiritalle. Flee Charm. Charm. Special damage, revenge damage. Tätähän Karmi. Tuolla on okei hyvä tässä kohti. Kauppa. Meillä ei oikein kaupassa varaa mihinkään kovin hyviin juttuihin tuolla rahamäärällä. Tätä enemmän amma ja tappelu. Tappelu. Se on meidän valinta. Nyt vähän kilpitaktiikoita ja pysytään kauempana heti. Vähän tutkiskellaan, miten tuota. Joo. Se voi toimia tämän kanssa. Katsotaan. Tämä vaatii vaan aikamoista asenteen muutosta tämän hiastaminen. Se voi olla se, mikä auttaa, että se vie vielä vähän. Ei ole koko ajan tuolla ihoilla. Täällä tosiaan nuo haamat lyö vielä sen verran kovaimpaa kuin tuolla alempilla tasolla. Jos ei ole kovin hyvä väestö näitä torjua,
allekirjoittanutkaan ei aina oo. Se oli siksi noin playtetti toimii hyvin sen kanssa, että se lähtee jahtaa meidän. Hyvä käydä ensin vähän provosoimassa niitä tommosilla piskuilla. Mistä se teki sen? Ennen kuin puhkasin näppäimen, niin ei ottaa pikku raapasun siitä. Kyllä se muuten. Ares Pose. Täällä ei ollut mitään. Ares Pose. Otetaan se Ares. Vähän kovempi haaste vastassa, mutta meikä on valmis kohtaan. Ai niin, se on tietenkin tämä sellainen. Butterfly ball kuitenkin. Sehän se vanha kunnia. Miten sitä lähtee itteenpäin liikkumaan tuolta? Sitten mun alle. Sitten se trustin siihen väliin. Mikä... Ui hita! Välillä vähän vaikeaa. No okei, toki on sijampi, jos tässä vähän varoa. Miten sitä nyt liikkua vähän, kun tekee sinulta riittejä tuonne vaan. Niin, mikä jotenkin vielä sit siinä niinku mentaalisessa tilassa, että mä kuvittelen, että mulla on se ketjusalama tai joku semmonen ketju, koska mä hyökkäyksen, okei, eihän se oo totta. Eikö se jousi ampuja tuolla perseen? Afrodite, rakkaudella, soditaan niitä vasta. Kurmataan näkyy nyt mun naat. Ehtikö se mukaan spawnilla uuden? No, kriisin jännän kanssa me pärjätään sinne, mutta voidaan se vaan niin menetyttää uudelleen ja listiä siihen paikkaan. Silti oli hyvin epämyrkkävä kokemus. Oli ikään. Cast. Tämä voisi olla se meidän kompon kanssa. Pesiläinen flitsu. En tiedä vieläkin mitä iloa tuosta pikakästöstä meillä on. Meillä pitäisi olla semmoinen skill, joka pallattaa noa niin kuin sitä mukaan meidän noa. Ja sitten noita pitäisi olla enemmän. Mut silläpä sitä nopeen demon bossissa sopivaan väliin. Toki ymmärrän, mutta... kuitenkin. Kahtakin. So quiet. So quiet. Karm duraatio on ihan pikkusen lisää. Lift damage. Tää on kaikkein vahinko mitä mä teen. That's a relief. Okei. Okay. Okei, okay, hyvä. Tuo on vähän semmonen taas tilanne. Otetaanpa tuota kuitenkin. Nyt me ollaan täysissä ihmeen kumma, niin... Yritetään hyödyntää sitä nyt. Otetaan vähän pullata niitä tuolla. Ei tulisi kaikki kerran. Se olisi kiva, jos kaikki ei tulisi kerralla. Se on kai se taktista ajattelu. Olette ehkä kuullut siitä, mutta ette ole tuota nähnyt sitä. Olette kuin paljon muutenkin aisperin kuin minä. Minä yritän soveltaa sitä. Valitse itse, missä kohta on vihollisia. Minä olen ihan perus sun sulla. Käydä kenttää yöksi. Aika on sun puolella. Feeling good. Tiedätkö, mä en välttämättä edes ota tuota nyt. Draw trial. Tästä Anaconda's Life Gain. Se on ollut hyvä. Charm. Se on ihan hyvä. Critical Charm. Aika kies. Ei ole valittavista. Tässä tämä. En tiedä, onko järkevää käyttää meidän ajalle, mutta mä luotan siihen, että me saataisiin suunnilleen sama määrä heattelista takaisin, mikä me menetetäänkin, jos nyt pääsee niin käymättä joku saa onnekkaan suman meihin, niin epätreenattu jonkin. Mutta jos pääsee niin näin, niin me saadaan siitä darkmessista pikku parannus. Tässä on se lähtee. Pitää yrittää muistaa, että se... Kuka on se nyt panssaroi? Se on tuo kristalli, joka sen tekee. Sitten
siinä on muut suojaista kristalleja. Hyvä yhteistyötä, mutta se ei kannan loputtomiin tietää. Minä puran niiden yhteistyösopimuksen. Mitä se olisi ampunut seinä? Sitä oli paljon hyötyä. Parempi seinä kuin minun kuin. Hunat ette ammu. Lehmät ammu. Tää. Vitoinen. Se on sinun vitoinen nyt. Todella mahtavaa. Kyllähän tää tuplamahdollisuus nyt on tässä kohti ainut mikä on järkevää valinta tehdä. Isolla riskillä. Isot palakki. Missä ne on? Missä ne on? Kuvihan näistä on pahemmittu. Toinen... ampuu niitä pieniä nuolia perreä. Mikähän tällä olisi? Täytyy vähän yrittää miettiä sitäkin, että kumpi on ikävämpi taistella. En tiedä. Eipä sillä niin paljon. Otetaan selvä. Otetaan selvä. Heroic. Cast is a white short ring plan. Olisikohan tuo hyvä? Pitäähän se testata, se on heroic. Ei ole faded choice, mutta lame. Replace, saisi. Katsotaan, pakko testata. Nyt on niinku, se että jos on vähän... Jos on tavallaan vähän lähtenyt homma jotenkin riistäytymään, niin... Silloin on aihin varata sitä kaikkia uusia juttuja, se on ihan hauskaa. Ei oo niin stressiä pitää sitä buildia täydellisenä niinku meidän buildit yleensä on. Aivan täydellisen pomon tappua se. Virheettömin build. Ikävässä paikassa vaikka sä ansojen keskellä no. Joka on pitkä mennä tänne. Lyömään, et missä niitä vielä? Siinä hieto tulee lisää. Katsotaan vaan, aika on hänen puolella, Ylo on hänen puolella. Noniin, hurmojen viimillään ovat Aphroditen jossa mestajat mihin vaan. Kavereiden pankki on nähtävästi pienentynyt kuin Spelunkin ja Hadesvideossa käytettävissä muussa. So you survived, so... Improvisoin siihen suuntaan. Death strike damage will replace blade dash. Ei kiitos. Dislodge damage. Tämäkään ei viimeksi oikein ollut. Vähän on semmonen niinku... Mikä kassaantuu. Nyt ei oo se bossin tappupilti todellakaan tässä rakenteella kyllä pakko sanoa. Mä otan tuon siinä toivossa, että missä sitä edes vähän heatti. Ja niin se on noin lyhyt kamera. Ei se nimittäin. Mun perusiskussa on paljon pidemmä. Se voi näinkin päin kääntyä, kun mekkä. Sekin hankala käyttää nyt samaan aikaan, kun on ympyrässä ja neljissä. Ei oo parhaat mahdolliset näin. No. Vähän olisikin se... Se Beastin kanssa ihan hyvä kombo. Sekin. Noin lyhyellä kantamalla voisi lähteä sanoa, että kyllähän se on mikä käs, vaikka menee, vaikka meillä onkin siinä nyt sitten kantamalla. Eli sanoa, että tapettu on munaksi ennen kuin me ehtii lyhyy. Oi joo, sitä ei saa. Ei. Noita munia on kyllä turvan saa rakastumaan ne näköjään kolmenaista tytä kanssa. Elä. Mikin minun tuonne katoaa aina tänne sekunnin. Ketä alle onnistuu. Mä yritän keskittyä tuohon uuteen loitsuun, että miten sitä saisi haluta. Livahtelevat sieltä väleistä. Liukkaasti kuin ankeriin. No, katsotaan mitä kaupassa on. Tarjoukset ei ainakaan livahtele minun nopeasti. Rikonen osuma-alue tuolla on tuolla vehkä. Klamannu. No. Vielä erikoisempi on se ääni, ettei semmoinen.
Kyllä täällä mitte kalaamista. Ei kauheasti. Kalakki. Varmaan jostain kalasta saa titanin verta, se on hyvä kalatuuri. Pakkohan se on. Here's the fee. Here's the fee. Meillä puuttuu yksi, että me ei saada molempia. Krapola. Krapola. Hyvä ikinen ruukku pitäisi hajottaa just tämmöisen tilanteen takia. Tuonhan tuli... Ei peli ole hauska, että kaikki, mistä tulee suorittamista. Poseidon. Vai... Pume. God's grant me strength. Kokeilla. Ollaan kokeilullisia. Tämä jakso pitää nimittäin saa päätökseen. Ja se päättyy tähän taisteluun. Kävi miten kävi. Mä tarvin tauon. Ja nämä tyypit tarvitsevat. Kyse ei ole tottunut mitään missäkään. Minä annoin teille tasoituksena tällä kertaa miekan ja olemattoman huonon bildin, joten katsotaanko tästä mihin. Mulla ei ole edes lisää eläimiä tänne. Prepare for death. Oh. I come prepared. This could force. Mä en luota tuohon niin kauan, kun se ei tähden. Nyt se tähtää, mä luotan siihen nyt. Missä se on? Tuohon tänne kentys sitten. Oi jo. Näin, teet ei ole vaikeutta, että löi silmälläkin sen tuolla kaupan. Ei tuota härkää vastaan, kyllä mä oon sen terää tässä kohtaa. Pakko sanoa. Tuonne menee tuolla. Pitäisi aika kauan ottaa tuon, kaukaa ottaa tuon meri. Ei ollut tarkoitus tuota charmaa lähteä, eikä tuokaan ollut tarkoitus. Tuota mistä vähän. Sehän on niin musta lyhyen kantama. Oho, ei anneta niin tehdä noita. Tiimin move. Ammu vähän pitti seiniä roista. Sori härkä. Kolmas sitten. Ja sitten se leikki. Äkkiä kun se. Se oli vähän. Kaikki oli kiinni tuossa. Onks se taisi ottaa sitä vähän tämän. Olihan täälläkin jotain. Huomaan kuitenkin, että musta lukee, että mitä niitä hyökkäyksiä jo taas vähän paremmin kuin viimeksi, vaikka noin muuten ei olisikään niin vahvasti mennyt. Tässä, niin, tässäkin väkisin kehittyy, se vaan jotenkin... Se on nyt mistä tavallaan jo hidasta se edistyminen. Tätä pelipalakitteen niin välillä jää epäselväksi, että mikä on omaa parannusta ja mikä on tuo hahmo. Ja sitten on ulkoseinäkin voi ohi. Saisinko sen? Kiitos. Ah, se taisi suuttua nyt. Ensimmäisessä. Siinä päin juunettelu. Näitä oli... Ah, kiikuttelut. Ei, tuo kyllä ehkä tarkoitus, mutta antaa mennä vaan. Tuo oli se, mitä mä yritin. Elää sinä huijo siinä edellä. Oi, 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 oi. Oli se tuo typerä. Oi, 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 oi. Se tuli vähän ylimmäistä rallia ruudulla. Ei voitko enää katoa johon. Mä jää tuonne härkään, niin pitkäksi aikaa kiinni. Yritän sitten aina läsäyttää. Sittenhän oli vielä tuoli. Tuoli tyhjä. Tästä tuota härkeä menee jo vähän takoamaan. Pitkän aikaa sanottu. Unohdin, että yli antaa niitä tuossa. Härkeä pitäisi vähän naputella se, jos enää kaukana.
antanut myös se Hunterin ja hoitaa nyt vähän niinku tuota hommaa. Mikä ei ollu huono taktiikka näin niinku. Mutta hommi on meidän, että vähän niinku toi ei taaskaan ollu sillä mun tarkoitus. Mutta ne on heidät pois eri. Nyt on härkä. Hoidettu. Sitten tämä ja... Otanpa vähän kokkeilla, että mistä siitä pääsisi sisään. Joo. Äälellään. Persesilmissä pisti kyllä aika voimakkaasti tuossa. Oh! Vanhan kunnon paluuhämäys. Tää on Predator. En oikein luullut ole. Pitäisi yrittää käyttää sitä enemmän sitä vastaan. Se hämääntyy niistä tolopista vielä enemmän kuin meikäläinen. Nyt se suuta. Nyt se suuta. Aphrodite, annapa se ankele meille vähän tilaisuuksia tekoon. Aika hyvin sain näitä osumia tuossa aikaa meidät. Se oli vähän... Fermenting! Se oli kipa. Se oli lähen. Se oli lähen. Itelläkin mennessä hetkittäin usko loppuun. Sain tätä hämättä tuossa aikaisemmin jaksolla, kun oli teo, että me ollaan usko loppuun, mutta eihän se ikinä loppu. Meillähän oli puteli tuota haettava. Vittu tästä vaan. Don't make me come up there, boy. Kohan on maksihaltista hyötyä, jos ei me saa sitä täyteen. Mietin vaan, että life total 38. The shoppi, death defiance. Että se on vielä mahdollisuus tehdä jotain jännää. Tämä meillä ainakin oli vielä aika turha. Cast move speed. Aika hyvä. Sitten, jos maxi-alttia meillä ei oo, niin otetaan tuo pois. Mietitään, mistä me voitais hyötyä. Sluga on käytetty. Artemis. Well of Caron. Eli tämä lisäsi meidän move speedia. Onkohan yksi encounteri siellä viemärissä semmonen reikä vai yksi viemäri? Vaikeita asioita. Each underworld region. Laskeekohan se tätä aluetta underworld regioniksi, vaikka tämä onkin täällä pinnalla? Mä oon valmis kokeilemaan sitä. Otetaan selvä. Ei se haittaa. 3 ilmaista iskua kovallemmalta vastustajalta, niin sanoisin, että se on sen arvon. Mites nyt? 23 minuuttia, joo. Hyvin mennään. Hyvin mennään, menkää. Mutta ei ainakaan miekalla tarvitse heti palata tuota tavoittelemaan, jos nyt tuntuu, että ei maista. Tämä miekkakin on niinku, sitä pitäisi vaan pitää pelata. Hyvä asiahan se on. Jotenkin se, että sitten pääsin mut yllättäen, varsinkin siellä eka lopussa. Kyllä tämä hyvin olisi saatu sinniteltyä siihen, että meinattiin koko rani heittää siihen eka lopussa. Eilen oli semmoista. Tänään on tämmöistä. Sonot. Mitäs täällä? Onko se säreet ihan siihen? Timantti. Taas se kuunnelkaan on tehnyt timantti ääntä. Soi tuolla. Tuo alasi on uusi juttu, mitä olisi kiva kokkeilla joskus, mutta... Ehkä tänään. No niin. Vastaan harjoittelen tästä. Too early. No niin.
Nyt minä näin sen, että oikeasti miten se toimii. Siihen tullaan semmoinen efekti. Hyvä on. Nyt mä en epäonnistu sinä enää koskaan, kun mä tiedän. Mikään näistä ei vaikuta ihan superhyvältä. Oikeasti me haluttaisiin vaan healttia. Täällä ei ollut myynnissä tavallista healttia. Crap. Mistä tuo lisää healtissa on vaikeampi vastus. Muistelen, että Aphroditellakään mitään parantavia juttuja. Ei varmaan. Se on kritti. Kritti ja kratti. Mitäs meillä nyt oli nämä? Nämä värit vissiin näissä kanssa merkkaita. Heroic Crash Shot, johon se on niinku vaaleanpunainen. Tää on punainen. Tämä on jotain siltä väliltä. Niin meillä on näitä niinku Aphroditin juttuja täällä kuinka monta. Eli kannattaisiko meillä keskittyä siihen, kannattaisiko meillä yrittää ottaa joku. Mä kokeillaan molempia. Aloitetaan siitä. Ei ihan jahkaile. Mä ärsyttäkö joku jahkaile videolla. Tällä se muutos, mikä haluat nähdä maailmassa. Leit riittää vaan täyteen nää huoneet, kun me lähdemme nyt pelätä. Blade Rift Casti olisi kyllä ollut tosi jees, mutta... Mennään täällä. Hello! My name is Chicky Chicky Slim Shady. Shady! Hello, kids. Do you like violence? Would you love to see me punch 9-inch nails through each one of my eyelids? Sinne vaan. Trap kill. Trap. It's a trap kill. Nice guys, don't live twice. Oi, siellä olisi ollut kultaruukkuja. Kultaruukkujen rikeellä suorastaan. Täälläkin on kuitenkin eliittibosseja, vaikka siinä ovessa ei ole sellaista eliittisymbolia. Mitäs tämä homma nyt on? Kuinka eliitti se olisi ollut ilmaista? Oh, nousi myrkky. Se on myrkky. Mutta on sitten lyhyen kannaman tuo loitsu, niin siellä ei. Okei. Pitäis muistaa, että mä en mitään tavallisia iskyä käyttää tuota myrkyulokkia. Hei, nyt tarvitsis sitä kureita. Lyö niitä. Älä mua... Nohti spämmiä tuota perushyökkäistä tuota. Yllättävän hankala pildi, jota pelata tämän kun tulee. En tiedä miksi sen taas yllättää. Jotenkin se kuitenkin vaan sen pääsi tekin. Sillä te yritettiin sitä kantamaan ja sit pystyi, niin sit pitää loitsia nää tehokkaan. Mitäs tämä? Voisi olla. Mitäs tekee? Todella yliettävä vastus. Yliettävä on. Ravistelleen myrkyttönä meidän. Ei kiitos. Jos voin, niin passaa kyllä. Sieltä me otetaan tää pyryä pois sieltä enimmistä myrkyistä. Mitäs mä hurmaan sen, jos se lakkaa ravistelemasta itse? Jos se ei rakastu näin ravistelemasta. Onko se... Satyr? Näitähän riittää. Tää pitää olla edes mikään eliittihaara tämä. Mä en tajua, että mikä logiikka tässä on. Oi, sinne myrkkyelämme. Ohohohoho, ollaan mennyt sinne sekkaan. Mä olin kyllä huono. Mä en oo 5 jättiä jätä. Mä oon super surullista. Heartbreak time todellakin. Todellakin naurattavaa. Ei meillä oikein hirveesti mihin käyttää noin.
Nyt menee tiukille, että päästään estää sitä etteisestä pois. Tämä on ollut surullinen Raniikilla monella mielellä, mutta... Tällaista mennään kuitenkin pakotella. Where to? Where to? Tehän tuon mukaan on sitten kovempi tuo vastus tuolla. En tii. En tii. Tiedä haluanko katsoa. Musta just, että meillähän on 4 nyt. Mikä on itessään ihan siisti. Neljän setti. Tällainen pikalataussetti. Mulla ei ole edes se pika-ampumisjuttu siinä, ja silti se ampuu noin nopeen. Se vaikuttaa myös aika myyttömän. Oh no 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 no, missä se on se hallus tuossa? Clean. Get clean. Get dead it. No, tämä rani oli kirottu alusta asti. Ei sille voi mitään. Minusta silti niinku, jos tämä on meidän paskin, mihin me pystytään nykyään, niin se on aika hyvin, jos tämä on meidän se baseline, eikä enää se härkä ja märkä. Mut hei, eiköhän me tästä tehdä semmoinen siitä, että jatketaan huomenna. Huomiseen.